Moikka! Mun nimi on Katja Saarinen ja tervetuloa tähän mun podcastiin. Mun tarkoitus olisi tehdä 3-osainen tällainen sarja juttuja, jossa mä kerron mun matkasta, tai oikeastaan niin kuin muutoksen matkasta. Ja mä pyrin pitämään tämän podcastin tällaisen rennon letkeen keskustelun, eikä niinkään semmoisen liian särminä ja tarkkana. Eli ihan semmoisia omia ajatuksia ja mietteitä, mitä tässä on tapahtunut mun elämässä. Ja toivon, että siellä saat myös näistä jotain itsellesi. Eli jotain oivalluksia siihen sun elämään ja ehkä jotain apujakin. Mutta että tämä mun muutos ei ole, niin kun, minä en osaa sanoa, koska se on alkanut, mistä se on alkanut, tai siinä olisi mitään traumaa tai mitään hirveätä draamaa tapahtunut. Mutta sanotaan näin, että siinä 30 kummallakin puolella tällainen selkeä muutos mun elämässä on alkanut, eli rapiat 10 vuotta jo. Ja ehkä niin kuin nyt kun jälkeenpäin niitä asioita miettii silloin 10-13 vuotta sitten, niin tietysti siinä on ollut 2 lasta ja parisuhde on päättynyt ja on tullut uusi parisuhde ja sitten uusi lapsi ja on koulu alkanut ja loppunut ja työpaikat muuttunut ja vaihtunut. Mutta siinä kaiken keskellä kuitenkin huomasi niitä tiettyjä semmoisia asioita, että jotenkin energia oli hirveän vähissä, väsytti paljon, aika ärtynyt tai oikeastaan tosi ärtynyt, ärsyttävä ihminen, tyytymätön elämää ylipäätänsä, paljon sellaista toisten ihmisten arvostelua, vertaamista muihin ihmisiin. Ja sitten semmoinen niin kuin aikuisuuden kriisi. Niin sitä elämää on jo takaanpäin, mutta sitten on vielä eessäpäin ja mitäs nyt? Että onkohan kaikki mennyt ihan suunnitelmallisesti ja onko kovin tyytyväinen kaikki omiin valintoihin. Että joku asia uupuu, kaikki ei ole kunnossa, jotain puuttuu. Ja silloin oli kova tarve auttaa muita ihmisiä, niin kuin oma itsensä jäi todella vähäiseksi, eli ei juurikaan niin kuin paljon miettinyt niitä omia tarpeita tai sit omaa terveyttä tai omia haluja ylipäätänsä elämässä. Ja toki siihen sitten kuuluu kaikki epäterveellisiä tapojakin. Liikuntaa ei ollut juuri ollenkaan, en sitä harrastanut, jos harrastinkin, pidin hirveän kovan metakan siitä, että minä nyt pidän itsestäni huolta ja tupakan polttoa ja alkoholin käyttöä, alkoholi kohtuudella, mutta kuitenkin sitä kuului siihen elämään. Yritti sillä sitten etsiä niitä hauskoja hetkiä. Sitten paljon semmoista valittamista, tyytymättömyyttä. Oikein kaikki oli niin kuin vähän huonosti ja negatiivista ajattelua ja hirveän paljon tekosyitä löytyy siihen, että minkä takia näin ja miksi minä toimisi näin ja tekisi tälleen näin. Ja sitten tietysti niin kuin minkä huomasi sen, että jotenkin siinä 30 tietämillä vertaisi paljon omaa elämää muiden ihmisten elämää. Eli mitä kaikilla oli ja tietysti just sitä, että mitä kaikilla oli ja mitä oikeastaan itsellään ei ollut, mitä jäi ilman tai niin kuin ehkä se on enemmän se materiaali ja rahallinen puoli. Ja se ehkä niin kuin ärsytti itseään, että maris niin paljon jokaisesta asiasta. Kaikista piti maristaa ja valittaa ja vinkua ja vikistä. Ja sitten tulee semmoiseksi uhriutujaksi, että okei, että mun elämä nyt on tällaista ja nämä puitteet ja nämä asiat on johtanut tähän ja syypäitä löytyy ja syyllisiä löytyy niin kuin ihan hirveän paljon. Kenen syy on ollut se, että mun elämässä on tapahtunut niitä ja näitä asioita. Ja sitten niin kuin ei nähnyt sitä, mitä oikeasti ympärillä on, kuinka upeita asioita on ympärillä ja kuinka suuria päätöksiä on itse pystyn tekemään, kuinka suuria juttuja on, niin kuin, mistä on luopunut ja mitä on saanut siihen elämään uusia ystävyyssuhteita, ihan äärettömän arvokkaita. Yhden koulun päättyminen, toisen koulun alkaminen kohti sit omaa unelmaa, parisuhteen päättyminen, niin kuin
lasten isästä, mikä kuitenkin mahdollisti mulle sen, että mun elämässä on niin ihanat lapset. Ja sitten myös uuden parisuhteen löytäminen ja sitten uusi lapsi hänen kanssaan ja uusi työ siinä unelmatyössä. Mutta näihin ei niin kuin kiinnittänyt huomioon, vaan kaikki jotenkin siihen marinaan ja valittamiseen. Sitten niin kuin mietti sitä, että kuka voi auttaa, että miksi tämä on tällaista elämää. Että mulla on, niin kuin, miten minä näen näitä asioita näin negatiivisessa valossa. Ja sitten tulee se hetki, että nyt mun on pysähyttävä. Mun on oikeasti niin kuin pysähyttävää, mietittävää, että mitä minä haluan elämään. Mitä oikeasti minä haluan, mitä minä tarvin. Ei niinkään se, että mitä minä haluan, mitä minä tarvin. Ja joutuu katsomaan oikeastaan sit omaa elämää tosi tarkasti, niin kuin suurennuslasilla pysähtymään ja katsomaan itseä peiliä ja miettiä omia valintoja ja omia asioita, että miten on tullut niin kuin mitä on oikeasti tullut tehtyä. Ja onko missään vaiheessa pysähtynyt nauttimaan niistä kaikista upeista asioista, mitä ympärillä on. Ja sitten myös semmoista, niin kun huomasi semmoista tietynlaista katkeruutta siitä, että on katkera muille ihmisille. Et just se, että jos on parisuhde vaikka päättynyt, niin se on tietysti sen toisen ihmisen vika. Tai jos on sitä tai tätä tapahtunut, niin ne niin kun sen syyn syytää kaikille muille, mutta itse ei ota vastuuta omista valinnoista ja tekemisistä. Ja se irti päästäminen siitä menneestä ja menneistä asioista ja niistä kipeistä asioista hirveän vaikeaa. Ja sitten miettii sitä, että millainen äiti ja tytär ja puoliso ja ystävä ylipäätänsä sit on ollut. Ja miten on kohdellut itseään, miten on oikeasti kohdellut itseään, onko pitänyt itsestään hyvää huolta, onko hoitanut itteensä, onko ravinnut niitä osia omassa elämässä, mitkä oikeasti tuo sulle sit hyvää oloa ja hyvää vointia. Ja se oli ehkä niin kuin kaikista kovin, mikä on nyt tämän 10 vuoden aikana, nyt kun sit asiaa miettii, niin kolahtanut on se, että onko minä oikeasti pitänyt itsestäni huolta. Että onko minä oikeasti tehnyt niitä asioita, että onko toiminut vaan siellä, mistä aita on matalin, vai onko oikeasti pitänyt itsestään huolta. Ja pitäisikö nyt tehdä jo jotain asialle. Ja se pysähtyminen saattaa jostain kuulostaa semmoiselta vähän kliseiseltä, että elämä vei siihen pisteeseen, että oli pakko pysähtyä. Mutta eihän kenenkään ihmisen oikeasti ole pakko pysähtyä. Jokainen voi jatkaa matkaa ihan just silleen, kun haluaa ja on kykenevyyttä. Mutta se pysähtyminen myös tarkoittaa sitä, että sä otat vastuun omasta elämästä. Se pysähtyminen, siinä ei ole mitään kliseetä, siitä voi tehdä jotain maailmaakin suurempaa, mutta se on oikeasti hyvin, hyvin simppeli asia. Se on se, että nyt me otan vastuun omasta elämästä, omasta hyvinvoinnista ja vastuun niistä omista päätöksistä ja lopetan sen turhan marinan ja alan vaikuttamaan niihin asioihin, mihin minä pystyn. Ja mietin sitten omaa arvomaailmaa, mitkä on oikeasti mulle arvokkaita, olenko käyttänyt näihin asioihin oikeasti aikaa. Ja tämän 13 vuoden aikana, reilun 10 vuoden aikana on tullut ihan älyttömästi myös semmoisia kysymyksiä omasta elämästä ja itsestään ja muista ihmisistä ja omista tavoista ja uskomuksista ja menneisyydestä ja tulevaisuudesta ja vaikka ja mistä. Ja on joihinkin löyty vastauksiakin, mutta se mikä on vahvistunut ihan hirveän lujasti on se, että se on tarvinnut sen rauhan ja hiljaisuuden ja sen, että väkisin vääntämällä ei tule yhtään mitään. Et silloin, mitä kaikista eniten haluaa johonkin vastauksen, että minä haluan, mun tarvii tietää, niin sitä kauemmas se menee. Ja silloin, kun uskaltaa päästää siitä ajatuksesta irti ja uskoo siihen, että elämä kantaa ja se näyttää mulle tien, kun minä olen aktiivinen ja minä löydän ne omat arvot ja ne omat tärkeät asiat, niin sieltä se nousee, joku juttu nousee sieltä, se mitä mun elämä tarvii ja minä uskallan mennä sitä kohti. Ja tänä päivänäkin minä mietin asioita paljon, mutta tänä päivänä minä myöskin tiedän aika hyvin jo, että kuka minä olen ja mitä minä haluan. Ja
sitten taas uusi tarina se, että uskallanko minä tehdä niitä asioita, mitä minä oikeasti ja mitä mun elämä tarvii. Koska on antanut muiden paljon ohjailla sit omaa elämää. Tai se on väärin sanottu, ei ole antanut muiden ihmisten ohjailla omaa elämää, vaan ei ole uskaltanut elää oman näköistä elämää, koska niin paljon miettii sitä, että mitä muut ajattelee. Sitten kun sä rikot ne rajat, että sulle tulee se, en tiedä onko se tietty ikä vai onko se tietty prosessi, mikä pitää käydä loppuun, ja se ajatus siitä, että hitto mie teen just sitä, mitä mie itse haluan. Nämä on mun valintoja, nämä on mun päätöksiä. Kukaan muu ei niin kuin tule elää mun elämää. Ja minä tiedän sen aina, että siellä on jotain murisioita ja narisioita ja ihmettelijöitä ja myötähäpiöitä ja vaikka minkälaisia tyyppejä. Ja on niitä sanojia ja kauhistelijoita ja kummastelijoita. Mutta sille miemmaha, minkä mien on vastuussa heidän ajattelumaailmasta, vaan minä on vastuussa mun omasta elämästä. Ja minä pystyn elämään sit omaa elämää muuten, kun mun on pakko myös rikkoa niitä omia rajoja, mennä epämukavuusalueelle ja tehdä asioita, mitkä saa semmoisen tietyn jännityksen päälle. Eikä kysellä keneltäkään lupaa tai mielipiteitä. Mutta se, minkä pitää erottaa, että ei kysellä muiden mielipiteitä, mutta on hyvä kuulla ihmisiä. Ja minä sanon, että tämä mun työ on antanut tämän 5 vuoden aikana, tämä psykiatrinen hoitotyö on antanut niin paljon näiltä ihmisiltä, ketkä on mun vastaanotolle tullut. Et minä sanon, että niin kuin jokaiselle asiakaskohtaamiselle minä olen erittäin kiitollinen, koska ne myös opettaa minua siinä tilanteessa siihen inhimillisyyteen ja siihen tiettyihin asioihin, mitä minä koko ajan tuon esille näille asiakkaille, niin myös minun kuuluu jollain tavalla toteuttaa niitä omassa elämässä, koska silloinhan minä vaan annan muille jotain, mitä minä itse ole kykenevä tekemään. Eli silloin, kun minä itse teen myös, niin silloin minä olen vahvoilla siinä, että minä pystyn myös puhumaan niistä muille. Ja se on se tärkeä niin kuin asia, mikä minä olen oivaltanut tässä matkalla. Ja silloin se vahvuus myös näkyy minussa. Ja tätä matkaa jatketaan. Ja minä toivon myös sinulla semmoisia hetkiä, että et odota sitä, että milloin on se oikea hetki. Ei sellaista oikeaa hetkeä tule. Se hetki ei, sitä vaan ei tule. Never gonna happen. Eli älä odota mitään oikeaa hetkeä, vaan se hetki on tässä. Se on tässä nyt. Ja näillä asioilla, mitä sulla on tässä nyt, niin siellä pystyt alkaa muuttamaan tässä samassa sekunnissa niitä asioita, että ne alkaa menee parempaa suuntaan. Sun on ihan turha odottaa, että se tulos näkyy heti. Ja heti saman tien, nyt kun mie tein näin, että mie herään aamulla yhden aamun 8 reippaana, käyn suihkussa ja menen lenkille, niin voi vitsi, se koko elämä aukeaa, mun ei koskaan enää mitään muuta tarvitse tehdäkään. No se ei mene niin, vaan sitä toistoa, tiettyä itsekuria ja sitä, niin kuin niitä elämän iloja ja niitä sitä omien arvojen mukaan elämistä ja inhimillistä otetta siihen elämään, niin sillä se löytyy. Ja sitä minä toivon sulle tosi paljon. Ja seuraavaksi minä siinä toisessa osassa vähän pohdiskelen niitä, että mitä se konkreettinen tekeminen sitten oikeasti on. Mitä minä oikeasti olen tehnyt tämän reilun 10 vuoden aikana. Mitä kaikkea juttuja siihen on mahtunut. Ja mitkä on ne mun semmoiset selkeät selviytymisjutut, mitkä on auttanut minua. Ja minä tiedän, että se auttaa teitä kaikkia muitakin. Niin sen minä jaan sitten seuraavaksi. Ja jos tulee jotain ideoita, niin pistähän viestiä, vaikka sähköpostia tai omia ajatuksia tai kokemuksia asioista. Muistahan se, että se on tosi tärkeä. Ihan joka ikistä solua myöten. Morjesta.